Tässä olisi tämmönen dollarihymy. Meikäläisen kakkosauto. Mä ajoin tämän, oisko ollut viime vuonna ehkä jotain elokuuta tähän mökin pihalle ja sen jälkeen en oo siihen koskenut. Ja ajattelin, että pitäisikö sitä nyt koittaa käymään piruttais, että onko siinä enää mitään eloa. Eli Ryysky Voyager vuoden 2000. Tää on niinku ollut mulla semmonen tavarankuljetusauto. Katsotaan, onko siinä mitään eloa enää. Ovi ei aina kaukee. Se oli vähän jäässä vaan. Tämmöstä löytyy sisältä. Kyllä sisävalot palaa ainakin. Ainakin palaa. Katsotaan sitä. Lähtee dollarihymy käymähän vai onks jenkit ihan paskoja? Virtaa ainakin tulee. Jumalauta poja. Yli puolivat seissut täällä näin pakkasessa. Laakista käymään. Chrysler.